Kilroy Travels. Ai saatana, sattuu oikeesti, vittu! Ai saatana, vittu! Oi! Porkale! Herätyspostimies. Mikä saatana... Herätyspostimies. Empaattinen jäbä mä oon. Herätyspostimies. Mun No nimi niin. on Kyvyt. Mitä sulla on? Mä oon postininja. Mitä tänään tehdään? Tänään käydään läpi ninjojen postiosuutta. Koko homma lähtee feodaalia ja Japanista, missä posti liikkuu eri samuraiden ja feodaaliherrojen välillä. Ninjat oli sen postin. Lopeta vittu! Mä sain silti yllätettyä. Sä olit aika ninja. Hyvä. Alright. Se on hommi. Noniin. Tervetuloa Madventures Travel Schooliin, Lyseon rakennukseen, jossa häiriintynyt koulumestari jaksaa edelleenkin korkeasta iästään ja työnsä toivottomuudesta huolimatta kantaa huolta pyhästä opetussuunnitelmasta. Te kiittämättömät! Tänäänkin tulette saamaan vastauksia kysymyksiinne, vaikka ne yleisesti ottaen ovatkin olleet tyhmiä. Kuunnelkaa. Ja täällä Madventures Travel Schoolin supersuosittu postiosuus jälleen kehissä. Eli edelleenkin kiitoksia loistavista kysymyksistä, joita on tullut runsain mitoin. Nyt pyrimme tästä joihinkin vastaamaan. Ja muistattehan, että pystytte lukemaan näitä vastauksia myös kirjallisina nettisivuilta www.madventures.tv ja sieltä Travel School. Väpä. Kyllä, Koillis-Helsingin poikia. Väpä kyselee. Tere, sellaista kyssäriä, että mitäs kielitaito, eli missä ei pärjää englannilla? Olen kuullut, ettei osassa Kiinaa, Japania tai Etelä-Amirakkaa pärjää kunnolla ilman paikallista murretta. Tottahan tuo on. Kiinassa ja Japanissa varsinkin vaikeaa. Onko näin? Ainakin ekan kauden perujaksossa oli juttu, että alkeet kandee osaa. Jatkokyssärinä semmonen, että kävittekö paikan päällä joku kielikurssi, kun ei jaksosta selvinnyt. No, ensinnäkin Etelä-Amerikassa kyllä pärjää. Tietenkään ei ihan kaikkialla ilman Espanjaa, mutta kyllä siellä nyt toimeen tulee. Espanjan alkeet oppii nopeasti. Itse kävin vierailemassa kielikurssikoulussa, jossa vedin pari tunnin kurssit siinä. Oliko näin tunne? Joo, opin olennaiset pokailukysymykset. Mutta Kiina, Japani... Mut ei natsannut tietenkin. No siitä ei puhuta. Noniin. Kiina, Japani, hyvät esimerkit niistä, että Facebook kehiin ihan ehdottomasti pakko olla, siis paikallinen fraasisanakirja. Suosittelen noita matkailuaiheisia, ne on yleensä aika käteviä, koska niissä on sopivasti jaeltu ja valmiit lauseet ynnä muut. Eli Facebookia kehiin, mutta muuten on kyllä tällä Engelsmannilla aika pitkälle päässyt ja vähän ruotsiakin joutunut puhumaan välillä. No niin, ja sitten Sauhu Santtu, nimimerkki kyselee. Joo, pienen syömmen, kunhan täytettyä saisin vaan perkele. Psykotrooppisten aineiden professorina ja aiheeseen osallistuvana tutkimusmatkailijana minun on häpeäkseni myönnettävä, että psykedeellisen vihertävän kruunun kiveksi, siis jalokivet, eli medveskaliiniksokset, ovat jääneet Lifetime Operatioonin mullistuksien murjomiksi. Ilmistäni siis on missannut pepepeteilyt. Oho, Sauhusan. Siis seuraava fyysinen matka sijoittuu Peruhun ja mahdollisesti pariin muuhunkin Zibadaanokseen. Siis, Taruston kovanaama askarruttaa mielen loppumattomissa fraktaalifysiikalla toimivissa mielen simpukoissa, että niin mitä hän. Se, että mitäs helposti ne pepet tiensä Tratexvellerin elimistöön tiensä löytää, että katuhimalatu. Tää on se kysymys. No, aikamoisia kyselet. Suosittelisin, että otat huomioon, että siellä kyllä kaikki järjestyy varmasti, mutta se ei välttämättä ole ihan oikea tapa lähestyä tällaisia luonnontuotteita, jotka ovat esimerkiksi alueen alkuperäisasukkaille pyhiä. Itse pyrkisin lähestymään niitä sitä kautta, että olisin todella niiden alkuperäisten ihmisten ja niiden tuntijoiden shamaanien todellisten, ei mitenkään turistibabojen tai turistisamaanien seurassa saattaisin itse
löytää parhaimmat jotkut näistä. Onko Tunnalla lisättävää Sauhusaan tulla? Ei, kyllä se on siinä. Samanin ottaisin mukaan matkalle. Näin on, Shamanin Shamanin kanssa. on Shamanin hyvä olla kanssa. aina mukana. Turvallista, muistakaa set and setting. Ja näin. olkaa varovaisia noiden juttujen kanssa. No niin, sitten Antti kyselee. Meikä on jo kauan patenut kovaa matkailukuumetta. Ainoa esteenä vielä täyssikäisyyden puute. No, ei se mitään. Kohtahan se tulee täyteen näemmä vuoden päästä. Kysyisin teiltä, miten toimia, jos joutuu ryöstön kohteeksi. Tiedän kyllä, että poliisille kannattaa asiasta ilmoittaa, mutta ilmoituksen jälkeenkin on luultavasti ilman elämän pieniä kiliseviä iloja. Miten esim. Vakuutus toimii tässä tilanteessa? Korvaa kuinka nopeasti? Voisi olla aika tympeää reissata kaukana maailmalla ilman rahaa, eli rahnaa. Kyllä. Vertaakaa vakuutuksia. Tiedän tapauksen, jossa poliisi, tässä voi nyt kertoa pienen Meksikon poliisiesimerkin, poliisi ryösti ystävältämme bussin pysähdyspaikalla rahat ja kaiken, ja herra sai fyrkat muistaakseni, saiko sinne 5-6 päivässä. Viikossa silloin oli rahat. Vakuutuksesta anyway. Vakuutuksesta anyway. Vertaakaa vakuutuksia, soittakaa niihin vakuutuksia ja kysykää. Näin se toimii. Ja muistakaa, kyllä matkavakuutus on perkeleen hyvä olla olemassa. Näin. Kysymyksiä piisaa. Olli-Pekka kysyy. Onko travelaajan elämä makeampaa kuin marmelaati? On. Saako katukoiraa potkaista, jos vituttaa? Ei. Tai se yrittää siittää sua raivoisasti? Ehkä. Tai jos vituttaa ja se yrittää siittää sua raivoisasti? Joo. Ottaako yksikään sukelluskurssi sinimunaisia opetuksensa? Ottaako Tunna? Ei ainakaan ottanut taolla. Kyllä totta. tsekkas kaikki, että minkä värin ne oli. Dem are Slerba. racist. Dem are racist. Them are racist. Dem are racist. Them are fucking racist. Ja Evil Hypnotist kysyy viimeisen kysymyksen. Mielessäni on pyörinyt, kuinka paljon hankalampaa tuolla reissun päällä on olla yksin. Kun toivottavasti lähivuosina pääsen lähtemään omalle pallon ympäri reissulle, niin teen sen todennäköisesti ilman matkaseuraa. Eli jos pystytte kokemuksen syvällä rintaäänellä kertomaan asioita, joita yksin matkustavan on syytä ottaa huomioon, niin kuulisin mielelläni kokemuksistanne. No, en ole hirveästi yksin matkustanut, koska pidän siitä, että voi jakaa niitä kokemuksia ja tunteita suomen kielelläkin, tai ainakin jonkun läheisen tunnetun henkilön kanssa. Nyt se muuten heräiskään vitusti. Mä en varmaan myöskään heräisi yhtenäkään aamuna kohtaamaan niitä päivän kauniita kokemuksia. Eli mutta sen tiedän, että jokainen, joka yksin on matkustanut, on kylläkin pitänyt sitä erittäin hienona ratkaisuna ja opettavaisena, eikä ollenkaan liian kuumottavana. Maalaisjärjellä varmasti selvii kaikista niistä pikkuongelmista, mitä on sanotaan, että repun kanssa jossain pitää päästä paskalle. No, sitten se reppu raahataan joko sinne paskahuussiin tai sitten keksitään ja on luotettava vaan enemmän ihmisiä. Mutta semmoinen olennainen juttu siinä kuulemma on yksin matkustamisesta on oltava avoin. Se tekee Suomi-pojan mielelle varsinkin varmaan aika hyvää. On oltava avoin ja rohkea ja mentävä muiden ihmisten kanssa juttelemaan. Ja kyllä tässä porukassa tässä alakulttuurista seuraa aina löytää. Se on tosi hyvä juttu. Mitä muuta yksin matkustamisesta? Niin, sitten on varsinkin näitä tämmöisiä yksinäisiä susia, jotka mielellään ja kaikkein mieluiten aina matkustaa nimenomaan yksin ja katsoo, että silleen saa paljon enemmän irti. Tai jostain syystä nauttii siitä enemmän. Ei kannata pelätä yhtään. Niin, löytyy frendejä enemmän, eikö? Niin, löytyy myös frendejä enemmän ja kyllä se niinku ehdottomasti. Siis joka tapauksessa älkää missään nimessä pitäkö sitä kynnyskysymyksenä, että jos varmasti on aina hyvä ratkaisu lähteä matkaan. Myös mimmeillä. Myös mimmeille. Tunnetaan mimmejä, jotka on mennyt Lähi-idässä, Intiassa, vaikka missä. Itse en tietenkään ihan täysin voi eläytyä siihen asemaan, mitä tuntuu, jos joku nyt puristelee tai muuta, mutta niin kuin sekin voi olla epämiellyttävää ja jopa kammottavaa. Mutta Eikö sua Dysonista joskus puristeltu? No niin, eiköhän se ollut itse siinä. puristelen itseäni ja kuvittelen, no joo. No niin. Tässä oikeastaan oli Niin. Travel Schoolin postiosuus. Niin. Mitäs tässä nyt sen kummempaa? Lukekaa lisää kysymyksiä sieltä netistä ja ensi kerralla viimeinen jakso Travel School. Stay tuned.